Reflektio on oman oppimisen pohdintaa ja arviointia. Se on ääneen kysymistä ja ajattelemista. Se on pysähtymistä pohtimaan omaa oppimista, sen peilaamista. Miksi teen näin ja mitä olen oppinut, mitä olen tekemässä ja oppimassa. Ja kompleksiset haastavat oppimistehtävät tukevat ja edistävät reflektiota. Joudun tekemään valintoja ja päätöksiä ja ne tehdäkseni joudun sisäistämään sen merkitystä, mitä opin, olen oppimassa. Jos tehtävät ovat tarkkaan määriteltyjä, yksinkertaisia, eivät tue sillä tavoin reflektiota. Kysymykset ja kysyminen ja ihmettely kuuluvat reflektioon. Ja tänä päivänä yhä enemmän me opimme yhdessä toisten kanssa. Se ei ole, reflektiokaan ei ole yksinäinen, yksilöllinen prosessi, vaan yhä enemmän yhdessä pohtimista ja yhteisöllistä reflektiota. Toki nämä molemmat ovat tärkeitä oppimisessa, sekä yksilöllinen että yhteisöllinen oman osaamisen tarkastelu. Jos tuo oppimispolku on joustava, se lisää mahdollisuuksia reflektioon. Eli pystyn tekemään valintoja ja voin palata aina uudestaan pohtimaan asioita ja katsomaan, minkälaista tietä olen kulkenut ja miten olen tähän vaiheeseen tullut ja miten jatkan tästä eteenpäin. Minkälaisia menetelmiä nostaisit, Leena, esiin reflektion tukemiseen? Tässä yksi työkalu on esimerkiksi portfolio, johon koko ajan kootaan sitä omaa oppimisen polkua. Ja portfoliossahan voidaan myöskin sitten hyödyntää muita palautteen antajana. Mutta tietysti tänä päivänä monet tieto- ja viestintätekniikan menetelmät mahdollistaa sen oman oppimisprosessin näkyväksi tekemisen ja tavallaan sitä kautta peilaamisen ja näkemisen, että mitä olen ehtinyt oppia. Mutta oppimisen reflektoinnille on jätettävä aikaa. Valitettavasti vieläkin kuulee tarinoita, joissa se opettajan sisällön jakaminen vie ajan ja siellä ei ole edes aikaa kysyä asioita, saatikka siihen, että oppija voisi välillä pysähtyä miettimään, että mitä asioita osaa. Sitten syvälliseen oppimiseen liittyy myöskin oppimisen tukiohjaus ja tällöin mentorointi tai tuutorointi on hyvä menetelmä reflektoida sitä omaa oppimista. Ja tietysti siinä vaiheessa, jos ei ole aikaa tällaiselle yhteisölliselle reflektoinnille kovin paljon, niin voi portfolioiden lisäksi hyödyntää vaikka blogeja ja wikiä, joiden avulla tämä oppimispäiväkirja tyyppistä, jossa sitä omaa oppimisprosessia kuvaa. Ja kyllä, niitä omia tekemisiä voi myöskin videoida, tehdä vähän näkyväksi sitä, mitä on missäkin vaiheessa tehnyt. Oikeastaan video on aika lailla hyväkin tapa seurata omaa kehittymistä. Siinä hyvin selvästi näkee, että aluksi tein tällaisia virheitä, ja koska oppiminen on aika hidasta, voi huomata, että hetken päästä onkin edennyt monta askelta ja se tuo motivaatiota tuohon tekemiseen. Reflektio ei sen ei tarvitse tapahtua kirjoittamalla, niin kuin me perinteisesti olemme niin paljon käyttäneet tekstipohjaista reflektiota, vaan
kuvallinen ja visuaalinen, nämä uudet mahdollisuudet tuovat uusia ulottuvuuksia ja tukevat oppimista. Ja erityisesti näkyy usein poikien osalta tämä, että tämän kirjoittaminen ja oppimispäiväkirjan kirjoittaminen on hankalaa, mutta jos siihen tuodaan video ja vaikka äänittäminen, niin se on paljon mielekkäämpää reflektointia. Opettaja on kokenut, olen oivaltanut, että reflektiota, omaan oppimisen pohdintaa, pitää selkeämmin strukturoida ja vaiheistaa. Eikä reflektion tarvitse aina tapahtua kirjoittamalla. Mahdollisuus palata aineistoihin yhä uudestaan ja vertailla oppimista toisen oppimiseen tukee reflektiota. Kysymyksiä vertaisoppimiseen, omaan opetuksen kehittämiseen. Miten ohjaan oppijaa pohtimaan koko oppimisprosessin ajan omaa oppimistaan? Miten luon tilaa ja rakenteita reflektiolle? Miten ohjaan oppijaa tunnistamaan omaa osaamistaan ja vertailemaan sitä toisten oppijoiden ja asiantuntijoiden kanssa?